Kivelijouko Evolution. Mitkä prosentit on? 95. Mehän sovittiin, että 95 jälkeen me hyökätään. Tärkeämpää on tuhota sana. Rehtorilla on asiaa. Ai just nyt? Tyron! Viimeinen tehtävä. Äiti? Äiti, mä täällä. Ai Liitta, mä oon elossa. Kuuletko? Mä oon elossa. Ailita, sinä et mitenkään voi olla hän. Kenelle puhut? Äiti, kuuntele mua. Mä selvisin täysin isän ansiosta. Isä lähetti mut Liekoon. Äiti, mä rakastan sua. Kuuntele mua. Äiti! Lieko. Frans. Ailita. Alita. Alita, ootko kunnossa? Joo, mä olin vaan ajatuksissani. Me puhuttiin vaan siitä, että jos haluat yrittää ottaa yhteyttä sun äitiin vielä, se sopii meille. Me ollaan yritetty jo tarpeeksi. Tärkeämpää on tuhota sana. Äiti työskentelee Tyronin kanssa, mutta on siellä muutakin elämää. Jos ujutetaan virus Tyronin supertietokoneeseen, mä en saa yhteyttä äitiin sitä kautta. Mutta mä keksin toisen keinon. Ootko varma? Äiti kannustaisi meitä toimimaan, jos se tietäisi sanasta. Ihan varmasti. Mennäänkö? Mä käynnistän siirtoprosessin. 1, 2, 3, 4, 5. Virtualisointi. Mä kertaan suunnitelman vielä kerran. Kunhan pääsitte sisälle kuoreen, mä materialisoin teille Megabodin, jotta pääsitte sydämeen maanjäristyksestä huolimatta. Sorry William, Megabodissa ei ole tilaa kaikille. Sun pitää jäädä odottamaan Skidiin. Mitä? Oota. Mä en aio jäädä Skidin kököttämään, kun te tuhatte Xanan. Eikö meidän pitänyt tehdä tää yhdessä? Ei ole vaihtoehtoja. Entä jos mä seuraan Megabodia? Supersavun ansiosta mä pääsen karkuun järistykseen. Sinnekin on vaaransa. Tässä tehtävässä me ei tehdä mitään sattuman varaan. Kurja juttu, Will. Sun ei tarvi alkaa kehitellä mulle mitään uusia lempinimiä. Mä oon William. Okei, Will. Mä jatkan nyt. Kun te ootte sydämessä, jonkun teistä pitää kirjautua käyttöliittymään ja avata portti, jonka kautta mä voin lähettää viruksen Tyronin koneeseen. Kun virus tuhoaa Tyronin supertietokoneen, myös sana tuhoutuu automaattisesti. Pysyttikö kaikki kärryillä? Pysyttiin. Olispa tää kaikki ohi jo. Sitten me saatais taas elää normaalia elämää. Mä en voi uskoa sitä. Normaalia? Mä en varmaan ikinä saa tietää, mitä se tarkoittaa. Me ei jätetä sua yksin, Ailita. Niin. Onneksi te ootte täällä. Kuorin näkyvissä. Nauttikaa maisemista. Tähän voi olla vikamahdollisuus. Mun nimi ei oo mikään Will. Eikä? Kuunnelkaa. Kuori on muuttunut. Mitä? Tyron on päivittänyt järjestelmänsä. Näette edessänne kuori 2.0. Mahtaako se vaikuttaa jotenkin viruksen asentamiseen? Ei. Tyron on vain muokannut tasoa. Se on saanut tehtyä siitä vakaan, joten maanjäristyksiä ei enää tule. Ei tuu vai? Harmi, ne kun toi aina vähän jännitystä tehtävää. Tarkoittaako se sitä, että me voidaan liikkua rauhassa kuoressa? Tarkoittaa. Ja mä tiedän kyllä, mitä sä ajat takaa. Mä siirrän sut heti. Pääset muiden mukaan. Siistiä. Jeremy, kerro Odille, että Will tulee. Mä kerron. Od, Will käski sanoa sulle, että... Että mitä? Mitä se Will nyt tahtoo? Tähän loppu vitsailu. Xana huomas teidät. Ihan teidän takana tulee 2 mantaa. Käytetään tykkiä. Tykitään oikein kunnolla. Tää voi olla vikataistelu. Jes, se siitä. Hyvä. Mut tälle vielä nuolaise. Niitä on lisää.
Tehkää jotain! Kai te muistatte, että sanan voimat on jo melkein 100%. Siirrä meidät ulos taistelee! Okei. Jeremy, ohjaus lakkas toimimasta. Ja tykissä on jotain vikaa. Ei oo totta! Megabot hajoaa! Mitä? No siirrä meidät ulos. En mä ehdi. Mä olisin toivonut vähän nätimpää lähtöä. Joo, toi oli kyllä aika kurja lopetus. Jumi, sun pitää suojella Aelitaa. Nyt kun maanjäristykseen ei tule, se on ainoa, joka saa Iriksen auki. Voi ei! Aelita! Kiitos. Aelita, William, mennään. Ydin ei ole kaukana. Juostaan sinne! Aukase, Iiris! Pidettele niitä! Vauhtia, Jumi! Juokse! Liian myöhään! Se oli niin lähellä! Mäkin pakenisin, jos olisin sä! Me oltiin ihan surkeita! Mikäs tehtävästä tuli häpeä pilkku? Oli vastoinkäymisiä. No joka kertahan siellä tulee jotain vastoinkäymisiä. Xana on vahvempi kuin koskaan. Manta tuhosi Megabodin hetkessä. Xanasta on tullut liian vahva meille. Ehkä sitä ei voi tuhota. Hei, me onnistutaan kyllä. Ne vaan yllätti meidät. 12 tunnin päästä. Eli pois seiskalta. Teidät voi taas virtualisoida. Ja tällä kertaa me tehdään loppuksi Xanasta. Okei. Okay. Niin, Jumi? Mitä? Ai, pojat on jo tullut. Tunti sitten. Yllätys. Mä tuun vartin päästä. Siinähän sinä oletkin. Rehtorilla on asiaa. Ai, just nyt? Mitä asiaa? No, näet sitten. Tyran? Mulla ei ole mitään sanottavaa tolle. Aelita. Mitä nyt? Mutta Aelita, etkö sinä olekaan iloinen? Ai mistä? Että äitisi on elossa. Tytön reaktio on täysin normaali. Tässä on paljon sulattelemista nuorelle neidille. Ymmärrän hyvin, että tämä on sinulle vaikeaa. Ensin kuulet, että äitisi on elossa ja sitten, että hän on mennyt naimisiin. Paljon uutisia. Mutta pidit siitä tai et. Minä olen nyt isäpuolesi. Se sanoi, että tulee vartin päästä. Kello on jo 6:30. Meen kattoo, missä se viipyy. Menkää te muut skannereille. Mä virtualisoin teidät. Mua huolestuttaa. Ei oo Aelitan tapasta olla myöhässä. Jospa se muuttikin mieltään. Mitä sä oikein höpiset? Hölynpölyä. Sekään ei oo Aelitan tapasta. Sitä paitsi mehän annettiin Aelitan valita aamulla. Mä ymmärtäisin, jos se olis empinyt silloin, mutta se sanoi, että on okei. Keksikää joku toinen syy sille, ettei se oo täällä.
Äitisi ja Tyrone vihittiin 4 vuotta sitten. Äitisi on valtuuttanut professori Tyronin toimimaan edunvalvojanasi. Hän vie sinut Sveitsiin, missä äitisi jo odottaa sinua. Emme lähde. Äitisi aavisti, että tämä saattaa olla sinulle vaikeaa. Hän nauhoitti sinua varten viestin. Aileta kulta. En tiedä, mistä aloittaisin. Olin niin iloinen, kun kuulin, että olet elossa ja me tapaamme kohta. On vaikea uskoa sitä. Olet tavannut herra Tyronin, rakkaan luelini. Annoin hänen tehtäväkseen tuoda sinut tänne. Voit luottaa häneen täysin. Kerron sinulle kaiken sitten. Meillä on niin paljon puhuttavaa. Tuskin maltan odottaa, että tulet. Olet rakas minulle, Aelita. Tämä on äitisi medaljonki. Hän pyysi antamaan sen sinulle. Oletteko te nähnyt Aelitaa? Joo, se meni tonne. Delmasin luo? Joo. No kiitti. Tarvitsen vain 5 minuuttia. Kiitos. No. Nyt kun olemme 2, voimme puhua suoraan. Jos haluat nähdä äitesi, tottelet. Onko selvä? Tiedän, että aiotte asentaa viruksen koneeseeni. Nyt soitat ystävillesi ja käsket heidän lopettaa. En. Jos et tottele, et saa koskaan tavata äitiäsi. Mutta jos tottelet, saat minun puolestani häipyä äitisi kanssa vaikka heti. Sama tekemää. Olen saanut jo haluamani. Isäsi arkistot. Siispä. En suostu siihen. Onko koneeni tuhoaminen tärkeämpää kuin äitisi tapaaminen? Me yritettiin selittää. Sun kone on pakko tuhota, koska Xana majailee siellä ja se on vaarallinen. Päästäkää mut sisään! Asia on henkilökohtainen. Ihan sama, mulla on asia Aelitalle. Anna mun mennä! Jumi, juokse! Pysäyttäkää heidät! En voi heille mitään, herra Tyrone. Parempi antaa heidän mennä. Niin, professori. Tyronin äiti on naimisissa. Tyrone on mun edunvalvoja, mutta äiti ei tiedä mitään sanasta. Se on siis syytön. Mä en ymmärrä, miten se löysi meidät. Me sotkettiin jäljet. Odota hetki. Mistä ootte? Metsässä. Me ollaan matkalla sisäänkäynnille. Pysähtykää! Miksi? Teit seurataan. Turvajärjestelmä havaitsi GPS-tyyppisen signaalin, joka on lähtöisin teistä. Vastaanottimen haltija on teidän kintereillä. Jeremy, se lähetin saattaa olla mun medaljongissa. Jumi saa viedä sen mahdollisimman kauas täältä. Tarjan ei saa löytää labraa. Ja tuu se tänne. Sua tarjotaan ytimessä. Hyviä uutisia. Aelita tulee. Missä se oikein viipyy? Tyrone on löytänyt meidät. Se yritti saada Aelita mukaansa. No niin, mä sanoin sulle, että Aelita ikinä jättäisi meitä pulaan. Olit oikeassa. Siirrä Aelita. No vihdoin. Ei sillä, että me oltaisiin venattu, mutta alkoi olla ikävä. William oli jo menettää toivonsa. Mennään. Ja tällä kertaa me onnistutaan. Thank you.
hyvin näkyvissä. Missä Aelita on? Ja muut ystäväsi? Yhdistä Labraan. Chiron täällä. Skannatkaa ydin välittömästi. Haluan tietää, onko siellä tunkeilijoita. Ilmoitakaa tulos. Ytimessä on kaksi avataria. He tulivat juuri sisään. Sammuttakaa supertietokone. Nyt heti! Se on käsky! Sä et ymmärrä, mitä oot tekemässä! Päinvastoin. Ymmärrän oikein hyvin. Sammutan tietokoneen mieluummin itse, kuin annan sen teidän vietävän viruksenne tuhota työni tulokset! Mun ystävät, jos sä sammutat koneenne... Jeremy, ytimen valaistus muuttuu. Mistä se johtuu? Ei voi olla totta. Mitä? Tairon aikoo sammuttaa supertietokoneen. Se taitaa keskeyttää tehtävän. Jeremy, mä aukasen portin virusta varten. Et sä ehdi. Teidän pitää lähteä sieltä nyt heti. Miksi Tairon haluaa sammuttaa supertietokoneensa? Se yrittää vain hämätä meitä ja käynnistää sen heti uudestaan. Pidä kiirettä, Alita. Onko se valmis? Nyt on. Mä sain avattua sen portin. Jeremy, sä voit siirtää viruksen. Mä siirrän teidät. Siirto pätkii. Se ei toimi. Kuoren sulkeutuminen häiritsee teidän signaalia. Mä en löydä teidän sijaitia. Mitä tää on? Mitä tapahtuu? Tairon on sammuttamassa supertietokonetta. Mun pitää saada teidät pois sieltä ennen kuin kuori katoaa. Tai muuten? Tai muuten te kaikki päädytte digimereen. Teidän pitää päästä Skidin luo. Sen oman tutkan avulla mä saan paikallistettua teidät ja tuotu teidät takaisin. Taso luhistuu. Prosessi on käynnissä. Se on kohta valmis. Minä odotan. Yhteenkään palvelimeen ei saa jäädä virtaa. Kaikki suljetaan. Juoskaa vauhtia! Skidi näkyy jo! Te olette kohta sen tutkan alueella. Enää vähän matkaa! Oi ei! Jeremy, me pudotaan! Mä näen teidät. Käynnistä siirron. Valmista. Hienoa. Tiesin, että voin luottaa teihin. Thank you.
pyörähti hymyhuulillaan. Mä luulin. Mua pelotti niin. Samoin. Meitä ei näkynyt tutkassa 5 minuuttiin. Entä virus? Sekö ei toiminut? Toimi ja ei. Mä sain viruksen siirrettyä, mutta Tairon sammutti koneen heti sen jälkeen. Jos kone käynnistetään, se aktivoituu tuohon järjestelmään. Toisin sanoen me siis onnistuttiin. Paitsi että Tairon onnistui ostaa itselleen lisäaikaa. Se näytti tyytyväiseltä. Ehkä se kehittää vastaiskua. Tiedän. Ollaan me varuillamme. Mut jos me ei sammuteta supertietokonetta, Xanon pysyy hengissä liekossa. Totta. Toimitaan. Mutta sittenkään tämä ei lopu tähän. Tarun palaa vielä ja se on Aelitan edunvalvoja. Me ollaan tiimi. Me ei hylätä sua. Sä oot meistä vahvin. Mä oon samaa mieltä.